päivä vaihtuu pikkuhiljaa iltapäiväksi iltaan. Kello lähenee paikallista aikaa kello 16 ja nyt olisi Matto Nurminen noutanut ne tuotteet sieltä ensimmäisestä paikasta. Huomenna kello 8-10 aikaa aamulla käy vaan hakemassa suoraan tehtaalta seuraava setti tavaraa kyytiin ja sitten lähdetään korjastelleen takaisin kohti Suomia. Voisiko kyllä sanoa, että ilma on niin kuin morsia, että on makia keli ajella. Pilvinen keli, lämmintä on ollut 17-18. En tiedä, ei muuta kuin latkahan lisääkin tämmösiä erikoistilauksia, että minä pääsen reissuun. Nää on mukavia reissuja. Älyttömän hankalia semmosia erikoistilauksia, että päästään uudestaankin tekemään tämmönen pyyntö.